Morjesta. Tervetuloa tutustumaan tulevaisuuteen, jossa roskakuskin käynti on entistä vaikeampi huomata. Kun hän taas katsoo oikein kuulottavaksi. Tämä auto on tosiaan Scanian L-sarjan alustalle rakennettu. Sieltä on otettu pois Scanian moottori ja laitettu sinne tässä sähköautossa tarvittavat vermeet tilalle. Ja tämä auto on virallisesti Emos merkiltään, mutta kyllä toi Scaniakin näkyy vahvasti tässä autossa. Tässä auton molemmilla puolella on aika valtavan suurikokoiset laatikot. Kuten tiedetään, niin akkuteknologia on tässä vaiheessa vielä sellaista, että akkujen koko on aika valtava. Päällisin puoli näyttää aika normaalta jätepakkarilta ja NTM:n KGH löytyy täältä sitten itse pakkarina. Astiahissikin ihan tämmönen tuttu. Ja astiahissin vipu myös, mutta sitten taas nämä toiminnot on jostain syystä laitettu nappien taakse. Ja tässä on hydrauliikkapumppu. Nähdään, että siihen tulee sähköjohtoja ja siitä lähtee hydrauliikkanesteletkuja. Ja tuolta löytyy jäädytysnesteen säidi, eli tää tarvitsee jäädytystä myös. Hytti näyttää ihan kuorma-auto hytiltä. Tässä on 4 paikkaa tässä hytissä. Veikkaisin, että se on ihan tällaisia esittelytarkoituksia ajatellen. Laitetaan penkisäädöt kohdilleen. Jos on siis Scania ajanut, niin tässä ei ole mitään ihmeellistä. Täällä on laite, josta pystyy seuraamaan näköjään vaihdetta, akuvarausta. Tämähän on siis tosi tärkeä tieto tietenkin. Ja tästä pystyy seuraamaan ikään kuin hetkellistä kulutusta. Ja lämmitin tosiaan toimii erillisellä ikään kuin vepaston kaltaisella systeemillä. Eli siellä on erillinen laite, joka tuottaa sitä lämpöä, kun sitä ei tuota moottorista tule. Täältä täytyy erikseen kytkeä lämmitys päälle. Tästä noin. Ja me huomataan, että se nostaa heti mitä tää nyt on, virran kulutusta. Ja kun mä otan sen täältä pois, niin tuo laskee tossa. Pakkaaja laitetaan tästä päälle ja on suositeltavaa pitää sitä nollassa silloin kun ajetaan siirtymiä. Mutta sitten kun ollaan tiiviillä alueella lyhyitä matkoja ajelemassa, niin tää saa olla päällä tää ulosotto tässä. Se ulosotto myös tosiaan lisää kulutusta. Siellä lähti pumppu hurraamaan ja nähdään, että tuolla pikkasen nousee toi, mutta ei niin paljon kuitenkaan. Ja itse asiassa tämä auto on, niin uskomaton kuin se onkin, niin tällä hetkellä käynnissä. Ainakin mun mielestä se on käynnissä. Jos mä käännän nyt tästä avaimesta. Nyt se sammu, paina heti jarrupolinta ja käännetään virrat. Ja tässä on tarvitsisi odottaa, että toi kierroslukuviisari menee johon 1000. Noni, nyt käynnistys. Ainoa merkki siitä, että se käynnistyi, niin on tää ininä, mikä täällä alkoi kuulua. Penkisäädöt vielä. Laitetaan vaihde silmään, käsijarru pois ja erikoisia ääniä täytyy sanoa. Siis tää tuntuu vähän samalta kuin dieselkuorma-autossa ottaisit vaihteen vapaalle ja autosammuksessa valuttelisit. Tää on ihan uskomatonta. Laitas talla pohjaa. Ei tää mitenkään niinku ohjus lähde, mut siellä oli kulutuskin jo jossain, oliko jopa jossain 50. Eli voimakkaat kiihdytykset kyllä kostautuu. Tää on selkeä ero, että jos dieselautossa joudut volyymin laittamaan ainakin 20, että sä kuulet sitä riittävän hyvin, niin täällä riittää jo 10. Eli rullaaminen korostuu erityisen paljon tässä sähköautossa. Jos et siis dieselautossa rullailu, niin opettele se viimeistään sähköautossa, ettei lopu virta kesken päivä. Tää tosiaan kerää rullatessa talteen tota energiaa. Eli kun alamäkeä valuttelet, niin akku latautuu. Ehkä sitten tästä hidastimesta on mahdollista saada aina vaan korkeampia niitä lataustehoja. Et okei, että se hidastaa enemmän autoa, mutta se lataa akkua enemmän.
käsijarru päälle, vaihde vapaalle. Siis ei kuulu mitään. Ulosotto päälle. Nyt rupee pumppu hurraamaan siellä sentään. Suurin melu taitaa jatkossa tulla tosiaan astioiden liikuttelusta. Täällä vastarautaa vaikka. Tää se on aina yhtä nautinnollinen hetki. Tosin nyt ei tuu niin suuret hurinat sieltä merkitsee. Kaikki asiat tulee tehdä jotenkin niin kuin varovaisemmin ja hiljempaa, koska nyt kaikki tommoset äänet kuuluu tosi voimakkaasti, jotka ei tässä työlomassa auton moottorin hurratessa, hydrauliikkapumppu hurratessa muuten kuulu niin kovaa. On se jännä. Moi moi Patja. Tämmönen sähköpakkaaja kun tulee kalustoon, niin varmasti asettaa vähän vaatimuksen tehdä asioita uudella tavalla, pitää miettiä ehkä ajojärjestelyjä ja kuljettajienkin asioita uusiksi. Ehkä tärkeimpänä just se toimintamatka. Mutta täytyy sanoa, että mä oon tästä ihan älyttömän innoista. Oli todella makeeta. Mä oon pitkään ottanut, että mä pääsen tätä sähköistä pakkaajaa, nimenomaan pakkaajaa, testaamaan. Ja mä oon kaikkein eniten haltioissani tästä hiljaisuudesta. Tämä on niin taivaallista, sä kuulet kaikki lintujen laulut ja sen omat askeleetkin, kun sä meet hakemaan astiaa katoksesta. Ja toinen asia, mistä mä oon todella haltiossa, niin on tää kiihtyvyys, sen tasaisuus. Se, että tää lähtee todella niin kuin responsiivisesti, voisiko sanoa, että tasaisesti ja hyvin niin kuin herkästi tavallaan. Mutta toisaalta, jos sä nyt sähköautoa odotat siinä toivossa, että pääset kiihdyttelemään sillä nopeasti, että se menee 0-50 sekunnissa, niin sitten tää sähkö on ehkä sun juttu, vaan nimenomaan sun pitää lähteä panostamaan siihen ajon tasaisuuteen ja ennakointiin entistä enemmän, koska se voimanlähde on kortilla. Tämä on tosi niin kuin huikea kehityssuunta, kun mietitään nimenomaan roskien ajoa, että me saadaan hiljaisuutta. Se on myös kuljettajalla iso miellyttävyys, että se ei raksuta se moottori, vaikka se niin hyvältä kuulostaakin usein. Ja saadaan ympäristöystävällisyyttä. Jätteiden kuljetus on
vihreää tulevaisuudessa. Jos tämmöisiin jylhiin sanoihin lopettelis tämän videon, ajelee hallille tuossa ja lähden dieselautolla, ajelee iltavuoroa. Eli kyllä sitä raksutusta sitten pääsee tässä kuuntelemaan vielä. Kiitoksia tämän videon katsomista. Kerro kommenteissa, että mitä mieltä sä oot tällaista sähköautosta ja oletko itse innoissasi niistä, odotatko niitä. Palataan taas seuraavalla videolla, se on morjesta, moi! Jotenkin tuntuu, että mulla on tämä auto-ulottuvuudet vielä opeteltava. Jotenkin ikään kuin tämä oikos enemmän kuin normaalisti tämmöinen kolmeakselinen. Se täytyy vielä sanoa tässä lopussa, että kun kävin jonkun 7 paikkaa ajamassa, oli 90%, nyt on 84% virtaa tuolla, tai tehoa, tai whatever. Eli 6% yksikköä kuluu tuolla noin tunnin mittaisella lenkillä.